Morjes, morjes. Nyt mulla on täällä kavereina Hannu ja Janne. Ja nämä yllytyshullut ajeli Hangosta Nuorgamiin sähköautolla. Kertokais vähän, mikä tämä teidän tempauksen idea oli? No, tämä oikeastaan lähti siitä, mä olin jo pitkään miettinyt, että siinä vaiheessa kun tulee ensimmäinen pikalaturi Rovaniemen ja Utsjoen väliin, niin silloin pitää lähteä sähköautolla ajaa tämä klassikkopätkä Suomen päästä päähän. Ja kun tämmöinen ensimmäinen DC-laturi sitten tuli sinne Sodankylään, se ei ollut kovin pikaa, koska se on vain 30 kilowattinen, niin tämä lupaus piti tietysti lunastaa. Eli sitten mä päätin, että syyslomalla pitää lähteä ajaan tämä. Ja mä olen tietysti keräilee siihen vähän niin kuin muitakin erilaisia sähköautoja, ja sitten tavoitteena oli saada yksi polttomoottoriauto ajamaan, että katsotaan kauan tämä kestää erilaisilla autoilla ja mitä se maksaa kullakin autolla. Ja Hanskin kanssa me tavattiin tuossa kesällä, kun me ajettiin täältä Mäntsälästä, missä nyt tätä kuvataan, niin Olokselle, Olostunturille ja takaisin. 26 tuntia meni mulla siihen reissuun, niin totesin, että tässä ainakin niin riittävä hullu kaveri on ajamaan tämmöisiä keikkoja, niin Hanski lähti sitten matkaan ja dieselikuski ei valitettavasti löytynyt, vaikka sitäkin koitettiin etsiä, että kuka olisi niin pöliä, että lähtisi ajaa polttomoottoriautolla tähän 1450 jotain kilsaa. Niin sitten me päädyt... Onko se nyt urbaani legenda, että dieselmiehet ajaa Suomen läpi sillä dieselillä? Niin, no Essonbaarista. Niitä löytyy kyllä kavereita, jotka sanoo, että tätä haetaan niin päivittäin, mutta sitten kun näitä etittiin kissoja ja koirien kanssa, niin ei löytynyt sellaista. Niin... Kuukausi siinä oli aika. Viimeiseen iltaan asti oli yksi, mutta sitten se peruutui vielä, että se ei tullut. Mutta sitten me jouduttiin simuloimaan se dieseliauto. Mutta tästä tämä idea lähti liikenteeseen. Kun se pikalaturi tuli, niin sitten piti lähteä menemään. Okei, se on sellainen henkilökohtainen tavoitetesti, mitä sä lähdit toteuttamaan, ja sitten Hanski lähti sulle kaverit siihen. Joo, ja tähän... Tähän ei liittynyt mitään vedonlyöntiä. Ei, tässä ei ollut itse asiassa mitään vedonlyöntiä, vaan tämmöinen pitkän matkan autoilu on niin aina kiehtonut mua. Siis pitkän matkan sähköautoilu. Mä myös tein pitkän matkan polttomoottoriautoreissuja. Mutta tämmöinen, niin kun mä hommasin sähkärin aikanaan, ja jo ennen sitä, niin mua kiinnosti, että miten tämmöinen pitkän matkan tekeminen onnistuu. Ja tämähän nyt on pisin matka, mitä Suomessa voi tehdä, kun ajaa päästä päähän, etelästä pohjoiseen tai toisinpäin. Niin tässä oli myös ehkä tämmöinen toinen tavoite, että voisit kertoa omista kokemuksista ainakin, että tällaista se on, kun tekee pitkää matkaa Suomessa. Ja miten, kun laturiverkosto on erilainen etelässä kuin pohjoisessa, niin minkälaista se matkanteko oikeasti on sitten näissä Suomen ääripäissä. Joo. Okei, eli Janne lähti reissuun Tesla Model 3 Performancella. Jep. Ja sulla oli Hannu Kona. Kona 64. Joo, kyllä. Ja näiden kahden auton tietysti aika suuri ero on se latausnopeudesta. Kolmonen siinä on pikalataus, on kirjaimellisesti pikalatausta. Ja sulla oli tietysti superit käytössä. Ja Hannu meni sitten muiden julkisten varassa. Niin miten se teidän nähdäksenne matkan tekeminen pohjoiseen erosi sitten Teslalla ja Konalla? Verossa, no mä kun sinä omas, mä heti huomasin sen, että sinähän tietysti renkomeissa mä pystyn lataamaan, mutta se tulee niin paljon hitaammin, niin se selkeästi tulee se rytmi, jos sä lyöt siihen, niin se joudut tekemään vähän pitempiä latauksia, kun ei ole pikoja, ja siinä tulee sitten pikkasen ero. Käytännössä ei sitten loppujen lopuksi mitenkään hirveän isoksi se ero tullut, koska ei se ero oikeastaan lyhentynyt eikä kasvanut sitten myöskään siellä pitemmällä. Että se pysyi sen samalla syklillä, sen 10-15 minuuttia per lataus näin peräisellä. Aina, että se siis lataustauon pituus oli vaan? Niin, siis meillä oli vähän erilaiset taktiikat käytössä, eli mä vedin tuollaisia 15-20 minuutin latauspätkiä, mikä on mun autolle optimaalinen. Ja Hannu taas teki tällaisia tunnin latauksia ja latasi harvemmin kuin minä. Niin sulla oli vähemmän latauskertoja, eli vähemmän stoppeja. Ja Teslalle ominaista on se, että kun se lataus on nopeeta
alussa, mutta vain siihen noin 50% asti, kun se akku on puolillaan, niin silloin sillä yleensä kannattaa lähteä liikenteeseen. Kyllä. Ja niin tuota, tästä tuli sitten tavallaan tämä ero näihin taktiikoihin myös ja tapoihin, millä sitä autoa käyttää. Mutta taas sitten Hannun auto kulutti vähemmän kuin mun auto, eli lataustarvetta oli kokonaisuudessaan matkan aikana vähemmän konalla kuin Teslalla. Joo. Ja niin tuota, käytännössä meillä oli Rovaniemelle tullessa se noin 2 tuntia eroa, ja meillä oli myöskin perillä Nuorgamissa noin 2 tuntia eroa, eli sillä välillä ero ei tullut. Se on aika pieni ero. Mä odotin, että se olisi se ero ollut suurempi. Joo. Niin minäkin tässä odotin, mutta niin tuota, siinä oli myöskin tosielämässä ei mene kaikki optimaalisesti, eli kun mä menin Pyhäjärvelle lataamaan, niin siellä on 4 paikkaa Teslalle. Mä olin 4. auto, mä saan vain puolet tehosta. Kun mentiin syömään tuonne Kempeleeseen, niin se mäkkäri, missä mä olin laturissa, niin se mäkkäri on julmetu hidas, eli kesti yli 1,5 tuntia, että sais ruuan. Ja niin kuin tässä meni aikaa, mutta vielä pienempi erohan oli sitten tuohon simuloituun dieselautoon, mikä ajoi siis yhtä lujaa kuin meikäläinen, mutta sille simuloitiin tankkaukset ja tauot niin tuota, tietysti paljon harvemmaksi ja nopeammaksi. Niin eroa siihen dieselautoon Rovaniemellä oli 45 minuuttia. Vaan 45 minuuttia? Joo, ja Hangosta Rovaniemellä oli 950 kilsaa. Niin sillä välillä ero oli pieni, mutta sittenhän se repesi sen dieselautoeroksi tai hyväksi, kun lähdettiin Rovaniemeltä pohjoiseen, koska se latausverkosto on niin ohut siellä Lapissa ja hidas. Mm. Niin tuota, sittenhän me jäätiin sille dieselautolle taas niin kuin useampi tunti lisää. Mikäs siinä oli ero sitten, kun pääsit Rovaniemelle, niin paljonko Hannu oli jäljessä? Sen saman. Kaksi tuntia niin kuin Rovaniemellä oli. Niin, että se oli ihan sinne alusta loppuun, tai koko matka se 2 tuntia se, siellä Rovaniemellä tai loppuun. Niin, se tuli oikeastaan niillä pikalaturilla tuli se ero siihen Kempeleeseen asti. Mutta siitä eteenpäin niin periaatteessa, siis kaiken järjen mukaan olisi mennyt pikkuhiljaa ruveta saamaan pikkusen kiinni. Kyllä. Koska kulutus on pienempi, minusta on vähempi ladata, mutta sitten kun otin toisen reitin, mä läksin itäpuolelta Rovaniemeltä jo Hulluporoon ja sieltä vähän menee, niin lopussa oli pikkasen huono keli, että oli tosi liukas. Se mitä mä itse huomasin, niin jos noit niin HPC:t olisi ollut, niin en mä olisi ladannut niin täyteen aina sitä akkua, vaan mä olisin ajanut tyhjemmäksi ja vetänyt sitten pienemmällä, niin kuin tiheämmällä latausvälillä. Nyt oli vaan pakko vetää, tolle ei mitään eroa oikeastaan. Konalla, jossa vedät 75%, niin vaikka sä vedät sen aina sen 75%, se lataa sen samaan tahtiin näissä 50%. Joo. Mun mielestä tämän testin semmoinen mielenkiintoinen tulos on, että silloin kun on näitä suurteholatureita olemassa ja sulla on niin sanotusti hyvä sähköauto, siis sellainen, mikä on energiatehokas, mikä lataa kohtuullisen nopeasti, niin sillä ei ole väliä, että minkä merkkinen sähköauto sulla on. Se matkanteko on silloin suurin piirtein yhtä nopeeta. Ja sillä ei ole oikeastaan väliä, että ajat se sähköautolla vai polttomoottoriautolla. Eli se matkanteko myös näiden välillä on suurin piirtein yhtä nopeeta. Että jos 1000 kilometrin matkalla on 3 varttia eroa, niin aika harva kuitenkin ajaa kovin usein semmoista 1000 kilsaa. Jos ajat kerran talvessa Lappiin laskettelemaan, niin sille mitään väliä, että oot sä tunnin enemmän vai vähemmän sille matkalle. Mutta mielenkiintoista on myöskin se, että rahassakaan ei ollut sit valtavaa eroa. Että tämä hinta niin suhteessa niin oli samanlainen kuin aika. Eli se polttis maksoi joku 20-30% enemmän, mutta vain sen verran enemmän. Ja tavallaan ne polttoaineet. Että niin tuota, suurteholla latureilla niin matka menee nopeasti, mutta ei ole enää läheskään niin halpaa kuin kotona ladattaessa. Ja sehän on sähköauto suurin etu, että kotona lataaminen on se juttu. Että sä käytät pikalatureita vain sitten tien päällä reissussa. Ja tietysti, jos ihminen ei ole käyttänyt koskaan sähköautoa eikä perehtynyt aiheeseen, niin monesti kauhistellaan sitä HPC- tai ioniteiden hintaa, että kuinka kallista se on ladata niillä, vaikka se on todellisuudessa hyvinkin pieni osa niistä latauksista, koska sä lataat kotona yöllä sen auton
akun täyteen. Ja se, mikä on ollut myöskin vaikea varmasti monelle kuluttajalle ymmärtää, se, että kun sä lataat sähköautoa pikalaturilla, niin sitä ei lataa täyteestä. Niin kuin sä sanoit, että sä latasit sinne noin 50%, koska silloin se matkan tekeminen on nopeampaa. Ja tää on semmoinen aihe, mistä ihmisiä pitää ehdottomasti niin kuin tiedottaa ja valistaa lisää. Juuri näin. Kuitenkin Lapissa taas joutui lataamaan akun käytännössä täyteen, jotta pääsi sinne Nuorgamiin asti. Ja sen takia se kestikin niin tuskallisen pitkään se matkanteko siellä Lapissa. Eli kun ei voinut tehdä sitä, että otetaan ne 50% siitä alusta, niin se nopea pätkä, mikä yleensä hoituu mun autolla varttiin 20 minuuttia, vaan sitten piti niin olla tunti sinne laturilla, että sai sen toiset 50% sinne sisään, jotta pääsi ajamaan se pitkä matka sinne perille asti, koska niitä latureita siellä välillä ei oikein ollut, vaan Sodankylä oli sitten viimeinen tällainen vähänkään nopeampi latuja. Kyllä. Ja nyt tilanne on se, että vuoden sisällä niin Lappiin on tulossa kyllä pikalaatureita lisää. Minkälaisia, sitä mä en vielä tiedä, mutta uskon, että sinne tulee tehokkaampia kuin 30 kilometriä. No toivottavasti joo, kyllä se infra kaipaa siellä rakentamista. Oulun eteläpuoli on aika hyvä tilanne jo nytten. Tietysti kun automäärä kasvaa koko ajan, niin latureillakin täytyy tulla lisää, mutta niin ja varmasti tuleekin, kyllä markkinatalous hoitaa tämän puolen kuntoon. Mutta niin, Lappi on vielä ainakin vähän ohkainen ja toivottavasti tilanne paranee ja toivottavasti sikäläiset yrittäjät, myöskin vaikka matkailualan yrittäjät ja ehkä kunnat yhdessä niin kuin ymmärtää, että ei ne matkailijat tule sinne niillä autoilla, jos ei sinne pääse järkevästi. Niin ehkä siellä vähän kannattaisi laittaa hynttyitä yhteen ja panostaa ja ostaa kimpassa vaikka semmoinen pikalaturi johonkin keskeiseen paikkaan, mistä kyllä sitten kun se asiakas jättää autonsa laturin, niin se pääsee käymään niissä alueen yrityksissä sitten niin tien toisella puolella. Joo. Toinen mitä itse ihmettelin siinä ajelemisen oli aikaa miettiä, niin nämä laskettelukeskukset, että miksei niissä ole edes siirrettäviä. Luulisin, että heillä on kuitenkin semmoisia kapasiteetteja, että missä on hotelleja kesällä nyt auki. Ja toiset niiden laskettelukeskukset siellä on siirrettävä asema. Kyllä luulisin, että siellä kaivataan sitä. Toinen, mitä mä ihmettelin sitä, että jos joku sanoi, että se kusemmat ajaa sinne Lappiin. Haluan tehdä sen testin. Olen ajanut autolla, ei riitä 1 000 000 eikä 2 000 000 kilometriä elämäni aikana. Ja ikinä mä en ole kyllä semmoisia pätkiä niin pystynyt ajamaan. Pisin pätkä, minkä on tyrkännyt, niin on Milanosta Helsinkiin. Siinä meni perjantai-illasta sunnuntai puoleen päivään. Siinä on aikamoinen pätkä. Se on aikamoinen pätkä. Mutta kyllä siinäkin piti pitää melko monta taukoa, vaikka olikin dieselialla. Joo. En mä usko, että todellakaan pätkää tuonne Nuorgamiin kovin moni ihan edes yhdellä, tai niilläkään, mitä me simuloitiin, niin niillä pysähdyksillä sen lähtisi vetämään. Mä väittäisin, että se vetää ne samat pysähdykset, mitä me vedettiin siinä. Joo. Kyllä ne melko pitkiä kuitenkin pätkiä oli vedellässä. Joo, nythän me simuloitiin tälle dieseliautolle niin 2 WC-taukoa ja 1 ruokastoppi 16 tuntiin. Se on se on aika tiukka pätkä vetää, mutta tää oli nyt Esson baarin miesten mukaan vähän niin kuin tehty tämä simulaatio, että ei päästä ainakaan sitten syyttämään, että ollaan kusetettu. Ja niin kuin Hanskikin tuossa sanoi, niin onhan tässä nyt niin kuin tahkottu valtatietä näillä polttomoottoriautoilla jo entuudestaan. Aika hyvin tiedetään, mitä se touhu on. Mullakin on parikymmentä erilaista polttista ollut pihassa. Ja tälläkin hetkellä on toinen auto, on polttomoottoriauto. Se on vaan tämmöinen kakkosauto, millä rouva ajelee kauppaa, kun mä käyn reissussa, niin meillä toisinpäin nämä niin yleensä kuvitellaan. Niin on se tiukka pätkä tuo, tai sanotaanko aika pitkä siivu, niin ajaa noinkin vähillä tauolla, mitä tuossa simuloitu. No mitäs nyt tilanne muuttuu elää? Teidän reissun jälkeen on tullut Jyväskylään HPC:tä ja oletettavasti vuoden päästä. Niitä on huomattavasti enemmän kuin tänä päivänä, niin onko se sitten vuoden päästä samalla resuosta?
katsotaan, kyllähän meillä aina mietteitä on, että mitä tässä tehdään. Jatkossa katsotaan, että me saataisiin pystyyn kokoontumisen jo yllytyshullulle. Joo, ja sehän oli tiedossa tätä tehtäessä, että vaikka tässä nyt joku aika tulee, niin tulevaisuudessa se aika tulee pienenemään, kun laturitilanne paranee ja autot kehittyy vuosi vuodelta, että ei tässä yritettykään tehdä semmoista koko historian ajan saaton kestävää ennätysajoa, vaan niin, meillä oli tiukka nopeusrajoitus myöskin, eli maks 10% rajoituksia yli sai ajaa, että tästä ei tule niin kuin kilvan ajoa tien päällä. Niin nythän sulla olisi jo se Jyväskylän laturin myötä niin varmaan puoli tuntia nopeampi aika. Tunti pois. Mä heittäisin näin ja niin tuota, siitä se aika sitten lyhenee. Että ja toinen, mistä mulla olisi puoli tuntia lähtenyt pois, jos olisi uskaltanut, eli hullusporossa en olisi vetänyt niin täyteen. En luottanut niin hyvin reissin mittariin. Että se vetää, mutta yllättävän tarkasti se vetää. Eli kyllä se nyt uskallan sanoa, että se uskaltaa luottaa ihan 10 minuutin säteen, siihen uskaltaa luottaa sitten. Joo, ja sähköautossa on kuitenkin ero siinä, että kuinka luotettava se gommi on. Eli auton arvaus, ja Teslassa ainakin oman kokemuksen mukaan se on ollut hyvin tarkka, mukaan kuulet konassakin. Jos vaan se vauhti on suurin, että se et lähde nostaa paljon sieltä, mitä sä oot ajanut. Se viimeiset 500 000 kilometriä, jos sä oot tullut, ja et nosta sitä oikeastaan, niin kyllä se melkein voi sanoa, että se ei muutu oikeastaan koko sen matkan aikana ihan sen nollakin mennessä. Joo, aina silloin tällä ihmiset kysyy, että mitä jos se sähkö loppuu kesken matkan, mutta eihän sen lopu, kun sä laitat siihen navigaattoriin, että tonne mä oon menossa ja auto näyttää, että sulla on 12% lopussa. Ja lopputulos on oikeasti siinä joku pari prosenttia heittoa, että sillä on 10-14 vaikka. Niin ei se lopu kesken, jos sä et ole ihan tyhmä. Eikä mulla kyllä koskaan bensakaan loppunut kesken tai dieselistä. Monta kuten sanoo, että on loppunut. Se on laiskuudesta ollut kiinni. Juuri näin, mutta että, niin ei sinä älliäkään tarvitse käyttää, vaan se auto kertoo sulle, että päästä sinne perille vai et. Ja niin turha sitä lähtee urheilemaan, että mäkin joudun tuossa Inarissa ottaa sitten sellaisen pikku täytön, kun se näytti siltä, että menee urheilun puolelle, että pääseekö sinne perille. Ja niin se ei sitten tarvitse jonkun lumisateen, kovan vastatuulen, joku olosuhteen muutos, niin että se kulutus vähän kasvaa. Ja sitten sä et pääsekään sinne perille, kun se näytti, että 6% on siellä nurkamissa, niin jälkikäteen mä oisin päässyt, mutta otin nyt sitten vartin verran Inarista vielä sähköä, niin pääsin perille ja olosuhde oli hurja ja jopa kurja siellä. Yöllä 4 aikaa oltiin niin ensiksi oli mustaa jäätä ja sitten sato lunta mustan jään päälle. Mulla ainakin meni viimeisen 40 kilometrin tunti. Siis oli niin hidas. Kans pitkä pelkkää, kun Range on joutunut regenottaa kokonaan pois päältä, ei pystynyt yhtään käyttämään regeen. Joo. Auto hyvä, että pysyi pielessä vähän, nosti jalkaan taas. Joo, oli hurja keli varsinkin kitkarenkaalle, että niin ihan 3-40 kylkivuudessa koko ajan. Semmoista. Mukavaa, että pääsitte elossa perille. Mulla oli vielä apussa 22% siellä tavaraa, että mä olisin voinut vielä satsaa, että mä olisin päässyt Norjankin. Mutta se piti mukavasti hereillä sinne yöllä 4 aikaa, kun lähtee auto käsistä vähän väliä. Mutta oli mielenkiintoinen matka. Ja tämä oli oikeastaan ensimmäinen mulle tämmöinen pitempi siivu tuonne pikalatausverkoston ulkopuolelle. Mä oon ajellut kaikenlaisia hölmöjä juttuja aikaisemminkin. Itse sä oot syyllinen tähän kaikkeen, koska sä teit sen ensimmäisen supertourin. Ja sitä piti lähteä sitä ajan perään. Ja sitten myöhemmin syntyi se idea, että kuinka pitkällä pääsee vuorokaudessa. Ja mä kävin sen keikan heittää. Paljon siitä tuli? 2025 kilsa. 2025 kilsa. Se on aika kova suoritus, varsinkin sähköautolla. Ihan millä autolle vaan. On se, joo, että aika harva ajaa päivässä pitempiä lenkkejä. Aika harva ajaa. Ja mulla oli vielä siinä tämmöinen perustavanlaatu oleva sääntö tavallaan taustalla, että ei saa käyttää samaa laturia kahta kertaa, ei saa mennä samaa tietä pitkin kahta kertaa.
koska tuolla mun autolla on jo ajettu vähän vajaa 2800 kilsaa vuorokaudessa autobaanilla, niin kiertään semmoista samaa lenkkiä, jotain 100 kilsan lenkkiä. En mä halua tehdä semmoista testiä, se testi on jo tehty. Radalla on Porsche Taycanilla ajettu pitkälle yli 3000 kilsaa vuorokaudessa, niin sekin testi on jo tehty. Mutta mä halusin ajaa niin Suomessa Suomen tieolosuhteissa ja käyttää sitä laturiverkostoa, mitä täällä nyt jo on. Ja tämä testi tapahtui niin Oulun eteläpuolisella alueella, sanotaanko Kokkolan ja Kotkan välissä. Niin pystyy ajamaan niin pitkiä matkoja sähkärillä nopeasti. Se ei ole niin enää mikään rajoittava tekijä. Tai ei kannata sen takia niin sähköautoon vaihtamista lykätä tai jättää sitä väliin. No, nyt mä haluan kysyä molempien mielipiteen siitä, että kun ihminen harkitsee sähköauton hankkimista, niin mitkä on ne tärkeimmät jutut, mitä pitää mielessä, kun harkitsee sähköautoa tai harkitsee, että sopiiko tuo sähköauto mulle? Mitkä on ne tärkeimmät asiat? No, mä oon sitä mieltä, että kannattaa käydä ajamassa ensinnäkin erilaisia autoja. Mä oon tämmönen fiilisautoilija enkä järkiautoilija, eli mä haen autoista itse niin semmoista iloa ja elämyksiä ja myös sitä automatkailusta ja kaikesta siitä. Et kun käy ajamassa erilaisia autoja ja missä tykkää, niin mä ainakin tykästyn heti sähköautossa, kun ensimmäisen kerran ajoin, niin siihen välittömään kaasuvasteeseen. Ja että heti tapahtuu, kun sä painat. Ja sitten mä tykästyn myöskin tosi nopeasti tähän regenerointiin. Se mun eka ajo oli i3 Bemarilla. Pikkunen sähkäri, niin tosi hauska auto ajaa. Eli ei sen tarvi olla aina kalliskaan se sähköauto. Tai iso tai niin sen ei tarvitse olla Tesla, että se on hyvä. Muitakin hyviä sähköautoja on, niin kannattaa käydä kokeilemassa, että mikä on sellainen, mistä itse tykkää. Ja sitten jos ajaa pitkää matkaa, niin kuin mä ajan paljon pidempää matkaa, niin ihan vaan sen takia, koska tykkää siitä, niin kyllä sitten se energiatehokkuus ja latausnopeus, latausverkosto, tämä kombinaatio on niin kuin mulle se tärkeä, että mä pääsen tavallaan liikoja suunnittelematta, liikoja miettimättä, minne ikinä haluukin mennä. Eli autoilla on myös tämmöinen, se on vapautta. Siinähän sä oot kalifi ja sä oot ohjaamissa ja päätät, mihin mennään. Kyllä. Sä et ole kenenkään kyydissä, vaan meet itse minne haluat, kenen kanssa haluat, milloin haluat. Kuunnellen sitä musiikkia radiosta, mitä haluat, niin tämän vapauden säilyttäminen sähköreissä oli mulle tärkeää. Ja se ei valitettavasti ihan kaikilla autoilla ole ihan realismia. Samaa mieltä siitä. Pitkä vastaus. Se on hyvä vastaus. Mitäs Hannu? No, mä itse ajan töitteni puolesta melko paljon, niin siinä tulee se, että jos on paljon päivässä ajoa, niin siinä pitää huomioida se, että just, että sinun sopivan kokoinen range. Sen lataukselle, kun latausverkko alkaa olla Oulun alapuolella, niin siihen ei kannata enää oikeastaan kiinnittää mitään huomiota. Semmoisia taukoja on aina päivässä, jos sä ajat, että vaikka töissäkin, että ei tule semmoista ongelmaa, että ettei sillä päässä. Oikeastaan se, että jos mä nytten valittisin autoa, niin latausnopeutta, jos tekee pidempää matkaa, niin se pikalatausnopeus pitää olla nopea. Et se on oikeastaan se kynnys siinä oikeastaan sitä seuraavana. Muutahan nämä sähköautot on. Kyllähän nämä hymyn vetää penkille istuen. Se pitää kyllä ihan täysin paikkansa. Ja mä itse, mitä mä sanon yleensä ihmisille, kun ne pohtii, että sopiiko tämä sähköauto mulle vai ei, niin kolme asiaa, mitä täytyy ottaa huomioon. Ensimmäinen on tietysti kotilataus. Ja sitten se, kuinka paljon sä oikeasti ajat, minkälaisen auton sä tarvitset. Autohan pitää nyt vastata sun tarvetta. Et sä et varmastikaan nosta sieltä miitä, jos sä ajat Oulu ja takaisin Helsingistä joka päivä. Ja et se vaatii enemmän suunnitelmallisuutta kuin polttomoottorilla ajaminen, mikäli ajetaan oikeasti pitkiä matkoja. Mutta jos nyt Oulussa rampaat Teslalla joka päivä, niin ei siinä tarvitse suunnitelmallisuutta. Ei.
mutta menee. Sitten siellä, sanotaan, että Itä-Suomi, Lappi, siellä sitä vaaditaan enemmän. Kyllä. Mutta oikea asenne ja suunnitelmallisuus, niillä pääsee pitkälle. Ihan sama, mihin sillä autolla menee. Joo, tämä kotilataus on mielenkiintoinen juttu, koska mä oon sun kanssa samaa mieltä, mä en voisi elää ilman sitä, mutta mä tiedän, että Hannulla ei ole latausmahdollista kotona ollenkaan, ja Hannu autolle ei kuitenkin montakymmentä, mitä, 5-60 vuoteen. 60-70 000 vuodessa. Ja no ensi viikon jälkeen toivon mukaan on, ainakin on luvattu jo, että tullaan asentamaan, niin pitkän vän jälkeen niin taloyhtiö nyt päätetty, että sinne saatiin latausasemia. Tai jatkossa saadaan nyt sen yksi, mutta mitä sulla on? Karva auki 50 000 ja tammikuussa auto ja kotilatausta ei, ja ei mitään probleemaa. Siis, nyt kun siihen on tottunut, niin ei sitä edes huomaa. Se, että on joka äidellä, työpaikan lähellä, latauksessa, konttorilla päivä, paljon ajoa, mulle sattuu jostakin syystä nämä Riihimäki, Renkomäki sattuu melko hyvin siihen. Se on parikymmentä minuuttia ja taas se homma on puikoissa. Ja sitten kotiin ja katsoo, että jos tarvii latausta, niin johonkin nappaa sen hetkeksi. Joo. Mulla oli ensimmäistä 4 kuukautta, silloin 2,5 vuotta sitten, sähköä tuon hommasin. Ekat 4 kuukautta meni ilman kotilatausta. Ja tietysti töiden puolesta, kun ympäri Suomea kiertää, niin sillä asiakkaiden lähellä oli niitä pikalatureita ja type 2, että se nyt ei ollut mikään ongelma. Mutta kyllä se mun elämä sitten siinä mielessä helpottui tosi paljon, kun sen sai kotiin tullessa lataukseen. Että joitain kertoja kävi sillä, että tuli illalla kotiin, että no, mulla on 15% aukussa virtaa ja aamulla pitäisi ponkaista Helsinkiin, että kyllä se tarvitsee 30% mielellään 30% lisää, niin ei muuta kuin pikalaturille istumaan. Pikalaturille hetkeksi aikaa. Kyllä se mahdollista on, mutta helpottaa. Kyllähän mä niin ilomielisen vastaan otan, että kyllä se silloin helpottaa sitä elämää, koska silloin se on joka aamu. Se on käytännössä katsoen täynnä munkia, jos ei. 3,7 siihen saa, niin kyllä se sen 30-40 kiloa. Yö tulee saamat, kyllä se yleisessä auto tietenkin se 12 tuntia seisoo. Joo, mulla on itse asiassa sama 37 kilowattia latausta, mutta mitä se annan? Mä lataan noin 3 kilowattia kotona niin ihan sukotöpselistä. Joo, 13 amperia. Niin tai siis sukotöpselistä minäkin lataan superruvasta. niin se riittää mun mielestä niin tuommoinen 37 kilowattia oikein hyvin, mikä onkin tyypillinen vaikka plugareissa. Lataushybrideissä niin latausteho, tai sitten monessa sähköautossa, tai jos pääsee lataamaan yhdestä vaiheesta, niin mun mielestä se riittää ihan valtaosalle. Sieltä valuu se 10-15 kilsaa tunnissa appuun, ja kyllä niin normi-ihmisellä niin auto seisoo, joka päivä töissä käy, niin vähintäänkin nyt 22-07 välisen ajan, se on 9 tuntia, niin siitä tulee nyt sitten semmoinen 130-140 kilsaa ehkä. Niin se nyt yleensä riittää tavallisen ihmisen päiväajoihin, ja on se riittänyt mullekin, että mä nyt ajan tämmöistä 50 vuoteen, niin hyvin on pärjännyt sille. Kotiin ei tarvita kauhean nopeita latureita, vaan niin hidaskin riittää siihen. Toinen, mikä olisikin järkevä keskusteluaihe, niin taloyhtiöille, koska nyt taloyhtiöihin pommittaa, mä en tiedä mistä syystä, mutta nämä energiayhtiöt pommittaa ihan järjettömiä vaihtoehtoja. Huomattu. Eli 3 × 11 ja jopa 22 kilowattia, eli 11 kilowattia, 22 kilowattia. Niille ei ole toivoa, että päästä niistä yhtiökokouksista läpi, koska se kustannus nousee niin iso. Näin on. Ja esimerkiksi meidän taloyhtiössä, niin siellä oli käyty ekana kertomassa, että tämmöinen tarve, ja hallituksen puheenjohtaja sanoi, että mielellään vastaan, mutta sanoi, että hän tietää jo vastauksen, että ei ikinä voi taloyhtiö tämmöistä liittymää ruveta tekemään. Se käytiin läpi ja hän ei mennyt mitenkään uskoa ekana sitä, että riittää se 37 kiloa. Ja nyt ne haluaa nähdä yhdellä asemalla, että toimiiko se. Ja siellä on muutama, jotka haluaa testata sen jälkeen sähköautoa. Ne haluaa nähdä, että mä illalla pistän sen latauksen 10%, että paljon siinä on aamulla latausta ja pääsenkö minä sillä Lahteen Helsingistä. No sehän sä olette, että pääset. No se. Tämä ei kovin monimutkainen
laskutoimituskaan ei ole. Mutta ne asenteet on niin tiukissa ja mä en tiedä, itse miettinyt, että minkä takia ne energiayhtiöt tai nämä latausfirmat ja näin haluaa niin isoja, niin mä oon tullut siihen tulokseen itse miettinen, että ne hakee sillä sitä kaksisuuntaisuutta, että jollakin välillä se on mahdollista niiden purkaa sitä toiseen suuntaan, että sillä haetaan sitä. Kun sitten jos on 3.7, niin sillä ei saa lähelläkään semmoista hyötyä, sieltä ei saa semmoista kuormaa ulos, koska Mä oon siinä ihan samaa mieltä, että taloyhtiössä ei yksittäinen autoilija ei tarvi 3,7 kilowattia enempää. Totta kai sehän on mahdollista, että jos taloyhtiön tulee sanotaan 10 autopaikkaa, missä jokaisessa 3,7 kilowattia, eli jokaisella autolla on se omassa ruudussa latausmahdollisuus. Ja jos halutaan, niin sitten sinne voidaan pistää yksi tai kaksi 22 kilowatin pistettä yhteiskäyttöön, mutta siitä maksetaan vain sitä kovempaa hintaa. Kyllä. Siitä omasta paikasta, että jos on kiire saada akku täyteen. Ja kuinka monessa sähköautossa oikeasti on 22 kilowattin latorin aika vähissä. Mm. Et se 11 kilowattiakin on ja kuinka monen tarvii ladata akku täyteen? Mähän en lataa juuri koskaan akkua täyteen. Ja tämähän on myös semmoinen, mikä sitä polttismaailmasta eroaa niin valtavasti, että kun ei sitä autoa ajeta tyhjäksi ja sitten ladata täyteen, vaan mä tuun kotiin ja mulla on vaikka 30% akussa ja mä laitan sen tökkeliin ja lähden aamulla ja mulla on 70%. Ja se pyörii niin kuin sillä välillä. Että mä voin myös laittaa kännykän lataukseen ilman, että se akku on mennyt täysin tyhjäksi. Ja ottaa sen kännykän laturista pois milloin vaan. Ei sitä tarvi niin kuin tyhjästä täyteen. Niin sama homma on tämän auton akun kanssa. Mm-hmm. Että sitä kannattaa mieltää samalla lailla kuin kännykän lataus, eikä niin kuin polttomoottoriauton tankkaus. Joo, tai se on. Vanha tapa istuu ja sitä on vaikea niin ihmisen tajutaan sitä saada tietysti, jos ei sitä kukaan ole kertomassa, että se pitää se ajatusmaailma vääntää eri asentoon. Se ei ole aina tyhjässä täyteen, vaan se seilaa se siellä. Se oli mulle itselleni alus niin kuin se iso kynnys, että sen oppii. Tietysti melko nopeasti se oppi siitä, että kun ei viittinyt istua aina siellä latausosassa, niin aina kun on ollut mahdollisuus, niin sitten sä lataat. Vedät sen, mitä sulla on aikaa, vedät sen niin kuin oman elämänrytmillä, eläkä sen akurytmillä, vaan vedät vaan sillä omaa elämänrytmillä ja lataat aina kun mahdollista. Juuri näin. Se on sähköautoli ABC, always be charging, niin se kyllä toimii. Ja aika hyvin pitkätkin matkat toimii, ainakin mun ajossa, niin sillä lailla, että mä ajan pari tuntia ja kyllä pari tunnin jälkeen monesti tekee mieli hetkeksi topata. Se on sama rytmi kuin vaikka töissä, että se menee 8 duuniin, 10 kahvit, taas 2 tuntia, puolen päivän aikaa syöt lounaan, 2 tuntia kahvit, 2 tuntia päivällinen siinä kello 16 korvilla, niin tässä sähköautollisessa pitkällä matkalla ihan sama rytmi ainakin mulla, että se on 2 tuntia ja vartti, 2 tuntia ja vartti, niin menee tämä latauksen rytmi niin aika lailla samalla lailla. Mulla elämänrytmi muutenkin menee vaikka nyt duunissa. Ja sitä voi jatkaa maailman tappiin sillä systeemillä, vaikka tästä ajat tuonne Gibraltarille ja sovittaa. Sitä pitääkin lähteä muuta kokeilemaan joku päivä. No se oli jo vähän tossa. Tai joku kerta, ei päivä eri. Mä perhesyystä käynyt melko paljon Portugalissa muualla, niin vähän miettinyt Alcarvemmin katteen tuossa karttaa, että minkälainen retsi olisi nykästä. Ja ei se näyttänyt ollenkaan pahalta. Joo, ei se ja niin toivottavasti tämä koronatilanne tässä hellittää, että munkin piti tänä kesänä lähteä Skotlantiin ajamaan Northern Coast 500 mailia, joka on tämmöinen maisemareitti siellä. Ja kun tuli tämä koronahomma, niin ei päässyt sinne, niin mä kävin sitten Lofotit kiertää. Toivottavasti pääsee taas tuonne Eurooppaan sähkärillä ajamaan, että se on niin kiva homma, että sitä tekee mielellään. Mielellään ja vaikka sitten vähän kauemmaskin, että latausverkosto on Euroopassakin onneksi sellainen, että sanotaanko itäisintä Eurooppaa lukuun ottamatta. Mutta kyllä me ollaan tässä jo kaverin kanssa vähän mietitty tuollaista Romanian keikkaakin, että siellä on sitä Transfacarasan, mikä on tämmöinen aika hieno autotie, niin kannattaa YouTubesta katsoa, niin make käy vetämään. Ja kaveri, joka on vannoutunut dieselimiesiin, vähän epäili, että kuinka Teslalla sinne pääsee. Kyllä mä katsoin, että kyllä sieltä laturia löytyy, niin
Siinähän voi samalla reissukkaan Datsian tehtaan tutustua siihen Spring-sähköautoon, mikä tulee ensi vuonna myytiin. Kyllä, vaan ne taitaa tulla Kiinasta, ne, että mä luulen, että ne Romaniassa tehdään. Okay. Mun mielestä se oli, niin se on Kiinassa tehty auto ja niin se vaan rebrändätään sitä Datsiaksi tälleen. Okay. Mielenkiintoinen auto sekin jollekin käyttäjälle. Siis on, sillä on oma käyttäjäkunta. Se on vielä tuohon vielä matkantekoon, niin nyt tässä korona-aikaan tuli poikkeuksen paljon kyllä kesällä pyöritty pitkin poikin ja neiti ja vaimo kyydissä, niin kertaakaan kukaan ei valittanut, että lataus kestää liian pitkään. Yleensä sanottiin, että pitääkö jo lähteä. Joo. Monessa paikassa nyt pitkin poikin tuonne Itä-Suomeen ja missä kaikissa pyörittiinkin tuossa. Niin kertaakaan ei sitä, niin kuin sitä tullut sitä, että miksi tämä lataus kestää näin kauan. Ei kertaakaan koko tämän kesän. Joo, siis mulla on ihan muutamia kertaa. Mä oon ollut pikalaturilla siis 150 kertaa ainakin käynyt tässä vuoden aikana erilaisilla pika- tai suurteholatureilla, niin ne on ihan sormilla, yhdenkään sormilla laskettavista, kuinka monesti pitää niin kuin autoa jäädä venailemaan. Ja onkohan meillä pari tapausta ollut, kolme ehkä, missä niin on ollut jonoa sinne laturille pääsyyn. Eli sitäkään pelkoa mun mielestä ei kauheasti ole. Että kesällä oli ruuhka-aikoja varsinkin nyt koronan vuoksi ja Lofotellahan tuntui, että siellä on puoli Suomea. Ja Lofoten laturitilanne oli kesällä vielä aika heikko, nyt se on jo parempi, niin siellä sai jonottaa, että Lofotella sellainen tilanne, että piti puolelta yö mennä sinne laturille kärkkymään. Ja sitten sai ehkä ajan, että sai sinne 50 kilowattisella tunnin käkkiä. Sitten sinne jonnekin yö kahteen asti. Mutta kyllä aika hyvin sinne laturille pääosin pääsee. Nämä hiihtolomavaihtoviikot tulee olemaan, juhannusviikot, niin vähän vaatii malttia kyllä, että niin tämmöiset syyslomavaihtoviikot, missä mekin tämä tehtiin, niin oli kyllä sähköauto liikenteessä paljon. Että nehän on ne ruuhka-ajat, milloin sitä on sitä liikennettä enemmän. Kyllä mä uskon, että se infra myöskin kasvaa tässä niin vauhdilla eteenpäin. Että... Ja toinen, mikä mulle oli oikeastaan yllätys, mistä on paljon ollut puhetta, että miten nämä laturit toimii. Täytyy vissiin koputtaa puuta, mutta mulle ei ole kertaakaan ollut sitä, että mun olisi tarvinnut vaihtaa niin kuin paikkaa sen takia, että laturi ei toimi. Se on ollut, että jossakin kohdataksessa on toinen pölkkö pimeänä, mutta toisesta on saanut kuitenkin. Mutta kertaakaan ei ole sellaista tilannetta, että olisi tarvinnut vaihtaa paikkaa. Joo, se on totta. Niin ja senkin takia mun mielestä niitä latauspaikkoja tai latureita, niin ne kannattaa kyllä tehdä niin vähintään pareittain. Sitten jos se palvelu ei ole saatavissa sitä toista tolpasta, niin sitten sulla on ainakin se toinen pönttö. Että mistä sen virran saat ja matka jatkuu. Niin tämmöiset yksittäiset on kiusallisia, varsinkin jos ne on yksittäinen jossakin, mikä on ainoa niin sillä alueella. Niin kuin me käytiin kesällä siellä Olostunturilla, niin siellä oli matkailuyrittäjä lyönyt laturit kiinni, ja me oltiin kuudella sähköautolla liikenteessä. Niin me oltiin sitten yöllä kaikki siinä Levin ainoalla laturilla jonossa ottamassa sen verran virtaa, että päästään Rovaniemelle ja pois sieltä. Että olisi kyllä kiva, että niitä olisi aina pareittain. Ja niin että operaattori pitää huolta niistä vehkeistä. Se ei riitä, että sen vaan ostaa ja asennuttaa, vaan se pitää se ylläpidon toimia. Ja se asiakaspalvelu ja vika-ilmoitusmenettely ja tämä korjauspartion menettely, että ne tulee sitten kanssa kuntoon. Ei ne myöskään tuota sille yritykselle mitään, jos ne on kupeena. Ja ennen kaikkea enemmän kempoverolatureita tähän maahan. Mä oon sitä mieltä. Ne on mun kokemuksen mukaan todella luotettavia. Ja sitten se, että siinä on laajennettavuus. Jos siellä on vain yksi pönttö, se on huono asia. Pannaan kerralla isompi rivi, pääsee useampi lataamaan, niin silloin vältytään näiltä ongelmilla. Kempowerin systeemi on fiksu ja näitä alkaa nyt tulla muitakin, että ABB:llä on nyt kans tällainen satelliittiratkaisu, niin just eilen kattelin nettisivuja, niin nämä yleistyy, että mun mielestä tämä malli, missä ne tehoelektroniikka ja se latauspiuhan yhdessä ja samassa pöntössä, niin se tulee poistumaan, vaan kaikki tulee ennen niin tai myöhemmin menemään tähän Teslan tielle. Eli se tehoelektroniikka on siellä sivussa ja sitten sulla on tämmöisiä tyhmiä
latauspisteitä, jotka on myöskin halpoja, niin niitä voidaan tehdä monta ja sitten on jaettu kuormanjako näiden välillä, eli ei tarvitse tehdä niin järeitä myöskään, jolloin siitä ei tule niin kallis kuin tästä ionitiratkaisusta, mikä on törkeän kallis, kun sulla on 350 kilowattia per tolppa ja ne on aina pareittain vähintään Keski-Euroopassa jopa 4, 6 tai 8, niin se on tosi järeä se liittymä, mikä pitää olla, että se työnnät toista megawattia. Joo. Kerralla pahimmillaan, mihin sen järjestelmän pitää tietysti parautua, mutta ioniti tekee näin, vissiin Porsche vaatii parasta, mutta se on törkeen kallis ratkaisu. Niin täytyy ihmetellä sitä, että mistä se löytyy Suomessa käyttäjät, jos ne ei tee sitten jotain asiakassovellusta noilla hinnoilla, mitkä tuossa on, niin ei kenenkään on järkeä ladata. No, niin. En tiedä, miten menee e-tronilla. E-tronilla se on ihan kohtuuhintaista. Niin vai mutta... Suomessa, kun Suomessa on minuutti hinnoiteltu, mutta Euroopassa kyllä kilowattitunti hinnoiteltu. Millä autolla se meet, mutta siis ionitihan on kallis kaikkialla Euroopassa. Ja se on kallis sen takia, kun se järjestelmän tavallaan arkkitehtuuri on sellainen kuin on. Eli siinä ei ole kuormanjakoa niiden pönttöjen välissä, ja. Vaan on kaikki se, kaikkien pitää saada 350 kilowattia max, niin sen takia se on kallis ja. Rakentaa. Ja tosiaan toivon, että tällaiset satelliittimallit yleistyy, niin kuin tämä Genpowerin S-sarja on tosi fiksu oloinen laturi. Kyllä. Mutta hei, nyt on turistu aika pitkän kaavan mukaan. Kiitoksia, kun pääsitte paikalle. Kiitos. Kiitoksia. Palataan taas. Moi moi. Moro. Moi.